matkaa käy, sieltä saa piipanusta. Sitten tunnetaan tänne tällaista porttia koneeseen. Otetaan tuolta tollanen. Sitten portti pois. Vielä tulee. Tässä kohtaa, kun se hidastuu, alkaa jo rynkyttämään, niin sieltä tulee vielä vähän enemmän. Kuulette, että mittari vaan pyörii edelleen. Se ei niinku oikein tajuu, että mitä tapahtuu. Tälleen täältä tulee ainakin 15 litraa vielä ylipäänsä. Ettekö te muista, kun mopoihin ja kaikkiin sai hölskystelemällä sitä ainetta. Niin kuin näette, niin sieltä tulee koko aika. Se oli muuten ympäristörikos. Nyt tekemään ilmoitusta Lahden ympäristölautakunnalle. Tälle. Nythän sä oot rikkonut sen, hei. Mitähän tälle tekis? Ei sille tarvitse tehdä mitään. Täh? Eikö siellä ole ihan hyvin vielä? Onhan täällä. Anna mulle meistä. Ei sun tarvi sitä ottaa pois. Sä voit laittaa sen uuden palan vaan sinne niin. Niin kyllä mä se vähän, sinne menee. Niin mä vähän ajattelin. Ei mitään paskoja sinne jää. Mut mitä jos vaihtaa toisen, niin ensi vuonna vaihtaa sitten toisen. Eiks niin? Täh. Joo. Mitä näitä joka vuosi kahta vaihtaa? Ihan hyvähän se vielä on. On ihan hyvä. Täällä on vähän paremmin. Sit katsotaan mitä täällä tapahtuu. Ei voi erehtyä. Voi voi, kun tulee uutta vastaavaa. Tulee. Joo, ei sit tarvi muulle. Se pysyy kyllä sillä siinä. Taas pysyy. Miltä se näyttää? Ihan hyvältä, ei mitään ongelmaa. Tuohon vakkikonserniautoille oma jarrutyökalu. Kato, sen verran miksi jos sanoit, että se on siinä korissa, niin mä arvasin, että se on toi, kun ei se paljon muu voinut olla. Kato, kun vakkikonserni on pyöritettäviä sylintereitä, mikä vapauttaa käsijarrun, niin saa sitten se pyörittää samalla sit mantaa, kun se menee sisään, kun siellä on kierrettä. Mut nyt sä sanoit kyllä pahasti päin vittua saksalaisten auton. Ei toi mihinkään perkele mersuunkään. Käyhän. Käykö mukaan? Käy. Nyt sä puhuu taas paskaa sen, minkä se kerkee. Käy mersu. Joo, se saksalainen. Niin. Kohta räjähtää vittu jarrunestesäiliä. Pam! Tulee sieltä. Tää kävi, kato Audiikin. Ei tarvit puristimankaan leikkiä. Ei se ainakaan jumisa. Tiesit sä, että tää on kiva. Muut tekee ja viherraho kuvaa. Mut eikö se ole ihan normaali, että viherraho kuvaa? Mut sehän on sun työtä. Niin on niin. No mitä tässä tulis, jos sä kuvaisit ja tekisit?
Ei mitään. Ei yhtään mitään. Harvemmin se tulee jaloin käänneen. Niin. Hyvin se pysyy. Tällä mä laitoin sen toisellekin puolelle. Sitten se on kauppareissu. Täytyy lähteä tänne Hartjärvelle kauppaan, kun tää kerran on tässä vieressä. Juu, ja siellä on nyt täällä Hartjärven salessa, niin siellä on keskiolut tarjouksessa. Siellä on tota koppa 14,90. Ja sit koriolutta. Hinta sisältää ton pantit ja kaikki. 14,90, niin saa kopan kaljaa, niin täytyy käydä hakemassa sieltä kaljaa, että voi pitää sitten bileet. Käydään katsoa, onks täällä mitään hyvää. Kaljatölkkejä on, hernekeittotölkkejä. Ei täällä oikein oo mitään. Tuolla on lamppu, mutta sekin on halogeenilamppu. Kompura. Katiskoita, pikkasen pitää askarrella kuntoon. Onks täällä mitään? Ei täällä nyt ollut mitään. Korjataanpas. Toi on ihan selkeä antenni. Kiitos. Vielä kun olisi se jalka tallessa. Tää on länkkyantenni. Tää on muuten ihan samaa. Tää käy tonne mun jalka. Hei, siellä on lisää. Siellä on 5.8. Hei. Vittu, täällähän on puluntappajakin. Poikki. Vittu, hyviä antenneita on rikottu. Oikeesti. Voiskohan tästä saada vielä jotain? Kyllä mä sen mukaan otan. On siinä tollanen ehjä jalka. Olisiko täällä vielä jotain muuta? Toi 5.8 tuolta pitäis käydä tonkimassa. Millähän mä tonne ylettyisin? Oi. Kyllä, kiitos. Tässä on riski, kun tälläsillä kengillä täällä kyllä. Onks tää nyt... Tää on tällainen vähän kummallisempi. Olikos täällä vielä jotain muuta? Hittu, kun ne heittää niitä länkkuja menemään, niin kelpoais mulle ne kaikki länkyt. No, täältä nyt otettiin nämä. Voi vittu, sinne lähti toi tiivistä. Miten tää on mahdollista, että se lensi? Olikohan tääkin tästä? Ei kai tää. Tästä tää jostain oli. Eihän tätäkään kyllä tässä tarvittais välttämättä, mutta jossain tässä se oli. Noniin! Nyt on antenni. 3 antenni. Löysin tässä tällaisen. Tästä voisi saada vaikka... Tästä voisi saada vaikka... joku radiopuhelimen ja mikrofonin. Haloo, kuuleeko kukaan? Siinä on muuten Lahden asemalta niin tämä... Eikä kun hetkinen, Kouvolan asemalta. Tällaisen läpi meni ohjelma internettiä pitkin. Näähän näitä hajoilee, näitä juttuja. Nää on vähän tällaisia. Muutaman kerran. Yksi kerta hajos. Lahdessa hajos nimittäin tällainen kortti. Mutta kyllä se siitä. Sillä välitetään ohjelma ulaa asemalle. Mukavasti.
Täytyy viedä ne ylös. Ja tossa oli muuten se kamera. Aina kun tuli liikettä, niin tää näppäs kuvan. No. Jees, sellaista. Kyllä. Mitäs me nyt tehdään sitten tässä? Ai joo, tää on taas näitä. On tää taas jumalauta vaikea. On taas vaikeeta elämä. Laitetaan tonne. Täytyis näitäkin joskus käydä vähän paremmin läpi. Ei ole muuta, mutta noikin tuppaa mennä paskaksi. 25. Ei ole kovin kummonen pala. Luulen, että tolla voi saada. Nyt pitäis se saatanan kynä löytää jostain. Missähän mä viin? Vittu, kun mä en muista näitä jutskia. Mikähän mä oon sen laittanut? 25 ja 29 melkein. 25. Noin, eikä tää nyt onneksi on millin päälle. Tehdään nyt sitten viiva siihenkin. Tästä tulee viljoeste. Viljo on vähän liian liukas liikkumaan, niin tehdään tällainen pikkuinen este sille. Ettei nyt vaan käy hassusti. Sitten akut lataantumaan. Ja täältä. Siinä on nyt juuri oikean kokoinen mittatilaustyönä tehty palanen viljosuoja. Virallinen viljosuoja.
viljosuojat rakentaa ja työstää pimeästi P-viheraho. Siitä. Tää on. Jees. Vähän siitä tulee noita, mä en tiedä edes näkyykö täältä mitään. Toivottavasti näky. Tää lähtee alakertaan tämä palikka tästä näin. Ai, kuulkaa, se on ihmiset iloinen juttu, kun täällä saa tehdä yhtä sun toista. Joo. Tänään on taas tällainen päivä, että me tehdään kaiken näköistä. Mä sain tossa yhden hyvän porakoneen lahjoituksena. Kaveri väitti, että siinä ei akku pidä yhtään. Se oli sikäli väärässä tää kaveri, että se kyllä kestää se akku siinä vähän aikaa. Eli kun se lataa, niin sillä pystyy kyllä tietyt hommat tekemään ihan helposti. Eli ihan täyttä vaille. En mä sitä vielä rupea kennottelemaan, mutta kyllähän se tietysti näin on, että ne pitäisi periaatteessa olla viimeisen päällä. Mutta nyt mä latailen akkua. Mun pitäisi laittaa semmonen pimennysverho tohon yhteen ikkunaan, ettei sieltä vaan vahingossa näy mitään. Ei viitti katella sinne päin. Parempi kuin ei tiedä oikein mistään. Se on oikeasti muuten ihmiset sellainen homma, että mitä vähemmän tiedät, niin sen helpompi on olla. Ja tässä nyt sitten yritetään tätä tällaista soveltaa. Sitten mä kävin tuossa yhtä lahjoituspakettia läpi, kiitoksia siitä. Katoin ihan sellaista, mitä varmasti tarvii. Ja siellä tuli joku taksikyltti. Mä en kyllä tiedä, teeks mä sille mitään. Eikä sit saa oikein auton katollakaan varmaan pitää tiedä sitten, että uskalta. Ei sellaista uskallais huumori mielessä pitää tuolla auton katolla. Siitä tulee heti joku sinivuokko mölisee. Se on vähän se huonompi juttu näis jutuis. Kyllä. Se vaan on näin. Ei sille niinku mitään voi. Joo, nyt jatkuu harjoitukset. Nyt latailaan akkuja ja katsotaan sitten, että saadaanko me oikeasti täällä jotain aikaiseksi tänään.